Moi! Mä oon tosi hyvällä tuulella. Mulla on tapahtunut tässä nyt viikon sisällä kaikkea tosi kivoja juttuja. Aloitetaan nyt vaikka siitä, että mä maanantaina kysyin, että millainen puhelin mun kannattaisi ostaa, koska mun vanha puhelin ei enää suostunut mun kanssa yhteistyöhön, vaan se esimerkiksi sammuili niin kuin sunnuntain ja maanantain välisenä yönä. Ja mä joka ikinen kerta heräsin siihen, kun se niin kuin avautui uudestaan ja siihen tuli se di-di-din-din-din, semmonen Nokia-ääni, tiedätte. Joo, niin meni pikkasen hermot. Ja kaiken lisäksi se ei edes herättänyt mua aamulla. Onneksi mä niinku heräsin itse ilman sille sitä herätyskelloa. Se herätyskello oli niinku päällä siinä, mutta se ei vaan niinku ollut herättänyt. Joo. Ja sitten mä ostin, siis mä voin ekaan näyttää mun vanhan puhelimen. Tämmönen Nokia. Surkea kapistus. Ei täällä voi heittää edes vesilintua. Ei tääkään niinku mihinkään. Ei tätä voisi varmaan upottaa suoho. En mä tiedä. Jotain tälle voi tehdä, heittää lattialle. Pysy siellä, en halua nähdä tota enää. Joo, no kuitenkin. Sitten mä ostin tämän. Onks tää nyt Samsung Galaxy S4 Mini tai joku vastaava. Maksu ihan sairaasti. Onneksi on osamaksu. Koska mulla ei oikeesti ole yhtään rahaa. Siis silleen, että mulle edes niinku yhtä euroa tilillä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Tässä on nyt 15 päivää varmaan aikaa hankkia rahaa vuokraa jostakin. No joo, se on sit sen ajan murhe, kun pitää jotain maksaa. Ai niin, eilen tuli sähkölasku. No ihan sama, ei kiinnosta. Mä lähetän ne iskelle äitille varmaan. Ei nekään maksa niitä. No joo, kuitenkin. Siis tää on ihan sairaan siisti tää puhelin, koska täällä voi tehdä kaikkea. Tästä toimii kaikki. Sitten tässä toimii niinku herätyskello ja netti toimii ja kaikki. Ja mikä parasta, niin mulla on Instagram. Mä voin itse lisäällä Instagramiin kuvia, koska aikaisemmin mä oon laittanut niinku Instagramiin kuvia niinku aina joku toisen puhelimesta. Koska ei mulla ollut mun puhelimessa Instagramia. Nyt mä oon varmaan oikeastaan 2 päivän sisällä 3 päivän, kuin monta päivää mulla on puhelin ollut. Mikä päivä tänään? Se on keskiviikko. Joo, no kuitenkin niin mä oon lisännyt ihan sairaan mut kuvaa Instagramiin, koska mä vaan niinku pystyn siihen lisäillä niitä. Joo. Ja sitten toinen juttu, mikä on ollut hyvä. No maanantai silloin samalla, kun mä kävin ostamassa tämän puhelimen, niin mullahan ei oo yhtään rahaa. Mut oli mun silleen pari euroa. Mä pistin taas ne pelikoneeseen ja mä en pelaa mitään muuta kuin tuplapottia. Voitin 20 euroa. Ja sitten sen jälkeen, se oli nyt siis toinen hyvä asia, että mä voitin tuplaputista 20 euroa. Kolmas hyvä asia on se, että tuolla pihalla on niin ihana sää. Ihanan keväinen ilma ja lämmin, vaikka siellä on okei, nyt pitää katsoa tästä hienosta puhelimesta. Paljon siellä on asteita? 8 astetta ja aurinkoinen. Se oikeesti mä oon ihan liekeistä puhelimen kanssa. No joo. Ja niin. Tuolla on tosi kiva pyöräillä, koska mä tykkään konkeloida ympäriinsä. Niin, joo. Ja järvestä on lähtenyt jäät. Ja sekin näyttää aika siistille, koska oikeesti ihanaa kesä tulee. Kesä on niin parasta ja kaikkea. Sitten, oliko toi kolmas asia? Oli. Neljäs asia, mikä on hyvä. Mulla oli maanantaina työssä oppimisen. Maanantaina oli työssä oppimisen arviointi. Näytön arviointi. Eli siis mun pomo ja mei ope tuli mun työpaikalle töihin meille ja sit me arvioitiin mua, tai sinne arvioi mua. Tai siis kun mulla oli näyttö viime viikolla. Ja arvatkos minkä numeron mä sain? 3. Yes, oikeesti, kui siistii sekin. Niin arvostelu ei ole 4-10, vaan 1-3, eli siis mä sain niinku sen parhaan. Okei, no oli pari surkeita juttua, mitkä tein oikeastaan aika huonosti ja missä asioissa olisin voinut parantaa. Esimerkiksi siinä, että tulen ajoissa töihin. Mut joo, toi oli nyt ihan kiva tolleen tsemppi 3, että sain sen vähän säälist vissiin, mut ei se haittaa. Eilen töissä niin mun työkaverit antoi mulle lahjan, tai siis mun pomo, ne antoi mulle herätyskellon ja sit semmosen veitsen, mikä sopii noihin mun kaikkiin muihin veitsiin. Mulla on aika monta tollaista veistä. Kaikkia hienoja veitsiä, keittiöjuttuja. Joo. Ja
Nyt mä ihan sekaisin, mitä mulla oli vielä sitten. Joo, sitten viides asia, mikä on siistiä, on se, että kun mulla ei ole yhtään rahaa, paitsi ne, mitä mä oon voittanut pelikoneesta, niin silloin, kun mä olin pyöräilemässä siellä Prismasta kotiin, kun mä olin käynyt ostamaan sitä puhelimeen ja pelannut tuplapottia, niin sen jälkeen mun sedän vaimo, eli siis mun serkku ja äiti, soitti mulle ja kysyi, että haluanko mä pientä korvausta vastaan lauantaina nuorten jääkiekon MM-kisoihin mennä johonkin sinne kahvion myymään tai jotain vastaavaa, tekemään töitä sinne. Ja totta kai mä haluan, mun mielestä tosi siisti mennä tämmösiä kaikki tapahtumia ja tolleen. Niin muistakaa sitten kaikki tulla lauantaina Lappeenrannan jäähalliin, sinne sama paikka, missä Saipan pelit aina. Mä en mikä ikinä jäähalli onkaan, en tiedä. Niin sinne tuutte kaikki katsomaan niitä kisoja, pelejä, mitä ikinä onkaan, kun Suomi pelaa. Suomi pelaa vissiin, no just silloin lauantaina varmaan. Olen ihan pihalla, en oikeastaan tiedä mun työn kuvaa siellä mitä teen, mutta ei sillä niin väliä. Kaikki tulee sinne katsomaan ja ostamaan mult niitä kaikkia tuotteita, juttuja, kahvia, niin. Ja sitten tämä asia, eli siis tämä video. Mä en ole nyt millään lailla leikellyt, editoinut tätä, en mitenkään, koska mä en jaksa. Mä en todellakaan jaksa. Se on ihan paskaa ruveta editoimaan tämmöistä videota, koska, siis hirveän moni on kysynyt multa, että miksi sun videossa on tällaiset mustat reunat? Sitten mä oon saanut 10 ohjeita siihen, miten ne mustat reunat saa pois. Joo, mä kyllä tiedän, miten ne mustat reunat saa pois. Ne mustat reunat ensinnäkin tulee suoraan tuosta kamerasta. Ei siitä silloin, kun mä editoin sitä. Ja mä siis editoin mun videot, Windows Live-elokuvatyökalulla, mikä on ihan täyttä kuraa, koska se, että mä ylipäätänsä saan sieltä tämmösen leveen videon, tämän kokoisen videon, niin kuin tämä tässä on, eikä sellaista kapeeta, niin mun pitää ensin ladata se video siihen elokuvatyökaluun. Ja mulla menee kahden minuutin video, mulla menee noin 45 minuuttia. Kuvitelkaas tämmönen pitempi video, 10 minuutin video, niin kuinka kauan mä oikein lataan sitä siihen? Niin, aika kauan. Mulla ei todellakaan riitä kärsivällisyys. Mä itse asiassa maanantaina jo tein tämmöisen samanlaisen videon, missä sanon näitä samoja asioita. Mutta mä aloitin sen tekemisen 5 iltapäivällä. Kello oli 11 illalla, kun mä edelleen oon niinku lataamassa sitä. Tai siis yritän saada sitä pois siitä, niin että mä voisin ladata sen YouTubeen. Niin ei pysty. Siinä se renderöi sitä vieläkin. Ei se ollut mennytkään vasta siinä vaiheessa, kun 2 tuntia itse siihen renderöimiseen. Onko se renderöidä, on se silloin, kun se muokkaa sitä semmoiseksi videoksi. Niin. Ja sitä ennen mä olin joku 4 tuntia koittanut niin ylipäätään saa sitä siihen, että mä voin niin jollain tavalla muokata sitä. Mm. Mulla on myös Sony Vegas Pro 11 tossa, että ei tarvi neuvoa sitä, että lataa se. Mutta koska mun kone on niin paska, niin toi ei pyöritä sitä, joten se on ihan yhtä tyhjän kanssa siinä. Joo, ja sitten tuli nyt tosta, että älkää valittako siitä ja tästä ja tosta, koska mä sain välillä ihan ihme kommentteja, semmosia ihan itsestäänselviä asioita, mutta mä jotkut asiat teen vaan sen takia, koska mä teen ne sen takia, koska mun mielestä se on parempi niin. Ja mä oon oikeastaan aika fiksu, vaikka musta tuntuu, että ihmiset saa välillä mun näistä videoista aika silleen tyhmän kuvan, noissa esimerkiksi ootteko koskaan miettinyt. Ne on ihan silleen huumoria vaan, niin ihmiset varmaan ajattelee, että mä oon silleen tosi tyhmä, vaikka omasta mielestäni. Niin no, tosiaan, omasta mielestäni olen erittäin fiksu ihminen joissakin tilanteissa, suurimmaksi osaksi ajasta. Mä oon oikeesti tosi hyvä ajattelee loogisesti esimerkiksi. Joo, tää oli vaan mun mielipide. Tää on ihan sekavin video ikinä. Typerää, mä en voi nyt leikata näitä kohtia pois, koska mä laitetaan suoraan tubeen. Joo, ja hei, nyt jäi tää aihe ihan kesken siitä, että kun mä nyt ostin tän puhelimen, kukaan teistä ei tule kommentoimaan mulle, että oisit ostanut iPhonein. En halua iPhonea. En halua iPhonea. Voi herra Jumala.
Niin, en halua iPhonea, en halua myöskään mitään muuta puhelinta kuin just tämän. Minä ostin tämän puhelin sen takia, kun halusin. Mielestäni tämä on hyvä puhelin minun tarpeisiini. En halunnut halvempaa, enkä halunnut kalliimpaa. Joten ei mielipiteitä tästä puhelimesta, ellei te kehu tätä. Sitten on hyvä. Joo, ja viime sunnuntaina oli palmusunnuntai. Miksi muuten palmusunnuntai ja palmusunnuntai, vaikka tällä olisi palmuja? Se pitäisi vaihtaa mun mielestä niin kuin pääsiäis. Ei. Pajunkissa sunnuntaiksi. Se on paljon parempi, koska silloin ihmiset käy niillä pajun oksilla, pääsiäisoksilla. Pääsiäisoksa. Virpomavitsoilla käy ihmiset virpomassa, tai siis lapset. Ja kukaan ei tullut virpomaan tänne. Ja mä olen vähän pettynyt, koska mä olisin halunnut, että joku tulee virpoo mua. Mut ei sitten. Enkä mä kyllä käynyt virpoo ketään. En kyennyt siihen. Jostain kumman syystä. En tiedä. Niin. Joo. Ei mitään. Huomenna on viimeinen työpäivä mulla. Ja mua vähän pelottaa mennä töihin, koska mä en tiedä, mitä mun työkaverit on keksinyt. Ne vähän vihjailivat jotain jekkuja keksis. Toivottavasti ei. Mä toivon, että ne on unohtanut koko asian, että mulla on vikapäivä. Mut niin. Kyllä. Sit se olisi vähän niinku siinä mun opiskelut. Muutama juttu vielä pitää hoitaa koululle. Sitten. Joo. No, mutta hyvää keskiviikkoa kaikille. Ja mä teen viikonloppuna sen työsanotte, mä teen videon valmiiksi. Joo, moikka. Mä laitan tän nyt niinku suoraan tubeen ilman, että mä editoin tätä. Tai siis muokkaan tai silleen. Tää video ei lopu ikinä, jos mä nyt lopetan tätä.